Sokki laulaa, vaikka Eviruuden viimeisiä pauhaa. Eviruuden vaan painaa menemään, vittu. Vakaan. Elä! Elä! En sano näin minä vittu! Ei jumalauta ja loppuko bensa vittu? Loppuko bensa vai mikä se? Ei jumala, äkkiä nyt vittu, me ollaan takaisin kohta satamassa. Onko minä ihmettelin, ei se muuten jättäis tuon Everuden minulle. Ei vittu, äkkiä nyt vittu, kun kohta ollaan takaisin mistä lähetty. Älä kauan tippaka ohi, se on muuten soutamista sit. Varo, iso aalto tullut, vitun isot aallot tullut tuota. Makkis, varo! Elä yhtään tippaa ohi vittu, muuten on soutamista. Äkkiä nyt vittu, muuten ollaan satamassa missä lähettiin. Ei saatana, aja nyt tolle minun saareen noppasti. Rannassa eikä tule näin kovasti noin vittu. Älkää kylkeä käytäkö alla. No miten vittu me tässä käännellään, kun ei meillä ole mikään toiminnassa. Menikö kaikki? Hyvä. Hyvä. Kyllä me selvitään makkasta. Ei oo hätää. Ajat suoraan tuonne rantaan. Päästiin saatana täydellä toiminta, niin päästään tosi. No ei se kato, kun eilen meni kalasta se. Hyvin. Kyllä vittu ihan jäässä meri. Niin on, täällä on aika kylmä kyllä vittu. Hyvä! Vaihe päällä nyt käytiin, niin voi sanoa. On se vittu salilla käynyt. Vaihe päällä lähtee käyntiin. Äkkiä rantaan. Ei siellä voi tulla näin kovasti. Oi saatana. Kyllä nauru loppu, kun joo soutamaan loppupaikka perin. Älä käydä kaikkia pensoja. Älä vittu ravi. Markkis, älä räviskele, kun ei näe chattia vittu. Täällä on vesivaihe. Hyvä, se on kuivilla. Syötäkää minä siihen. Minkä takia se ei muuten vuoda sinne? Sä painat niin paljon, että se vene on. Perkele! On the leg again! Mä ei oo ikinä jättänyt eikä enää minua nytkään tästä. Tällä pärjätään. Ai vittu. Vaikka tää on tämmönen saatana pulkakokoinen paska, niin tätä kyllä pitää pitää. Niinku kaarnapuurella. Ai vittu. Ihan yhtä kovasti tulee saada. Ei, lähemmän, tosi lähellä rantaa, ei varmasti tule näin. Varmaan hiljaa on sinä. No vitutkin. Vittu, mennään vaan kerran. Siinä saattaa olla oikoreitti meille. Mä vaan muistan missä kohti Vuorisaloa on päässyt. Lapille. Joo, Purevene on kyllä joo. Tossa itse sanoin, että tää on Vuorisalo koko paska. Tässä on Puriseuron mökki tuolta saaren toisella puolella. Sitä pitäis päästä jostain oikaisemaan, onko se tuolla sitten? Vai ihan lähempää rantaa, niin ei mene niin paljon alku. Onko pitkä matka?
Akku loppuu varmaan ennen kuin ollaan perillä. 30 pinnaa akkua ja... On tästä... Oi vittu! Oi elä vittu tule. On tästä vähän vielä matkaa, juu. Eikä puhu mistään vähästi, sanotaan semmonen 9 kilometriä ainakin. 10. Ihan tuonne parikymmentä metriä rannasta. Kyllä se tyntyy kato tossa. Ei oo ihan niin vitun paha alku. Ajellaan rantaa pitkin, tai saareen rantaa. Riittääkö tää? En tiedä, vittu riittääkö. Toivotaan, että se riittää saama. Onko se on kaasu ihan täysin? Hyvä. Heti kato, meidän tuo vähän. Mitä se kiekon laitoi? Se oli tyhjä. Se oli viimeinen. Tuossa se on, jos haluat kattoo vielä. Vittu minä oon jäässä. Minä oon niin jäässä, mulla on kaikki vaatteet märkänä kun tänne vitun los. Vettä mitään, ei jumala. Nyt toivoisin, että jos satus on kovempi, niin se nainen nukkuessa lämpee kovemmaksi kuin vittu hiilos. Ei se voi koskea. Mikä vittu siinä on? Oikein se menee niin saatana. Siis kuumaa se on muutenkin, mutta siis silleen, että se ei voi koskea saatana. Joo, piti joskus... No viimeksi kun se oli mulla yötä, niin... Mun piti viedä sitä peittopoikkeja, kun mä luulin, että se vittu ylikuuminen se nainen vittu. Se on vittu niin hiestä märkä ja... Ei niinku edes päässyt 5 sentin päähän, ettei se tuntunut se lämpö. Mä ajattelin, mitään vittua. Mä revin sitä peiton vittua, että onko sä hengissä? Mistä myrkkyisen chatti hupaattaa? Ei tää on paha. Ylikuuminen kuin yksi myttynen evirun. Sekin vaan ryppätään, ei pysty olemaan. Märkä Simon. Just tossa vein viikon livettelin selvinpäin, mistä sä olit silloin huutelemassa. Ei kukaan tullut kehumaan, että säkin oot vaan selvinpäin, miksi ei se tuli vittu 95 pinnaa chatista. Niin ryppäänkin. Mä alkoholista. Haittaako se sun elämä? Mä haluatko tuolla kommentilla tähän mulle pahaa mieltä ei toimi. Kalaveellä pepelys. Kalaveellä. Mä kyllä tiedän, mä alkoholista. Ei siinä mitään. Ollaan menossa Pirttiin, jos päästään. Menee satama. Sokki onko Teflon Don trolleen kommentelle? Joo, ei mua elää. Elää. Joo, mut nyt ollaan aika lailla rolta, niin tää vähän medontuu, mut... Olla selällä oli kyllä semmonen vitun mekkala, että täällä on venet tänä vettä saa. Ei tää nyt on paha. Mut vittu. Särki kestää, särki kestää, särki kestää. Evirune kestää. Onko karikolla perkele?
Elä vittu Makkis! Hiljellä. Kato tuosta. Mikä? Kato tuohon. No vittu, elä ajaa Karille nyt vittu, kun se on ainut meidän toivo. Ei jumalauta Makkis. Mietitkö se moottori hajoaa, se vittu joutu soutamaan, niin se oot kyllä sinä saatana, joka souttaa. Minä lupasin teille soutaa peli. No lupasin, mutta en minä käsin kertonut sitä, että sä hajoat sen vitun karikollista. Minä sanoin, että tulee tälle vitun rantelikkoon ajaamaan perkele. No pois siellä mennä keskellekin vittu. Vitun Makkis. Makkis, tää on meidän viimeinen matka. Rakkaalle sukulaisille terveisiä. Ei tulla kotiin. Ei ikinä enää tulla kotiin. Mulla on vene tänne sokeria, että en tekee tää laahaa vittu. Me voidaan tehdä kiljua täällä 2 vuotta täällä saaressa. Mikä vittu tuo huumepussi, mikä roikkuu tuolla pussilla? Kortsuko. Tuolla on joku pussi tuolla vitun oksassa. Kortsuko se saatana? Ei saatana. Onhan meillä oikee suunta. Hyvä. Ei me hukuta. Meillä pelastusliiviä tää uppamaton veneet. Sitten kun on veteen, niin ottaa vaan veneessä kiinni. Puhelimet kestää vettä sen verran, että vois ottaa hätäkeskuksessa. Ei saa mitään. Kanikkiin. Ollaan Vuorisalon vieressä. Olliselän puolella Vuorisalolla. Ei mua hukkuminen vittu pelota yhtään saada. Mua pelottaa, että tuo moottori ei jaksa vedässä yhdellä pytyllä. Soutamalla ei vittu päästä oikeesti metriä. Ei, mä oon ollut vitun saman paatin kanssa. Vaimassakin kelissä. Ei tää oo vielä mitään. Tää ei oo vielä mitään. Ja kohta päästään vähän tuulena suojaan, kun on tää Vuorisalo. Niin ei oo enää ihan niin iso selkä. On moottori oikein koko ajan. Niin oikein vittu, se tekee kyllä parhaansa. Ei virunen vaan painaa. Ei virunen vaan painaa yöllä. Paljonko meillä matkaa? Sanotaanko, eikä ne pitoinen ehkä. 5 kilometriä. Saatan kyllä... No joo, varmaan joku 5-6. Juhu. Tää on siinä hyvä vene. Tää on tosi vakaa tämmöiseksi pieneksi veneeksi. Ja tässä on korkeat reunat, mutta mitään muuta hyvää tässä ei oo. Ajakee Dominaariin lonkerolle. No sinne ei meillä riitä bensa. Siinä on aika pitkä matka. Ajella tosta Pirtiniemestä. Autolla voidaan käydä. Toivotaan me joo. On meillä vähän vielä bensaa jäljellä. Paljon sinne? Litra. Puoli litraa. Jos tää toimis 2 pytyllä, niin me otais jo perillä. No ei tässä vaiheessa isoa vahinkoa pysty tekemään, vaikka se kiveen kolata.
Mikä moottori? Joku 80-luvun Evirune, se käy vaan yhdellä pytyllä. Eilen käytiin ostamassa. Hän on kyllä toimitellut. Ei tää soutamalla, että sä vaikka kuinka täysiä soutaisit, että tässä tuulessa pääsis. Menis vaan taaksepäin vene. Tää on se rusti. Maksa 80, niin on se maksanut jo eilisen jälkeen itse takaisin. Akkutilanne vähän huono. 22. Kuijon torniako? Siellä on koti, missä Pojon torni. Eikö yhtään kaljaa ole siellä Lappeenrannassa? Ei jumala. Oliko myö vitun juomat joita konttu? Älä hyydy Evirune, please. Älä. Aletaan vähän tämmöstä. Tuosta saarien välistä kun päästään, niin selvitään ehkä hengissä. Sillä ei enää näin. Oho. Makkis. Mistä sä ostat tommosen hupparin, missä on noin laaja huppu? Kukluskaa niinku. Tää vesi kyllä pitäis vuotaa tonne Makkikselle, mut siellä on joku tuko. Niin, parempi kuin ei mieti. Elää hyydy, Evirune, et. Jaksa. Missähän se välikko on, missä pääsee tän läpi? Se ois pitänyt tulla just. Eikä just menee rantaan rittaa akkaa, en tiedä. 20 pintaa. Vittu kun ei oo mitään nikotiinipussia. Maitsus pitkä sikari. Tää takki on kyllä vitun hyvä. Ei muuten tuuli yhtään läpi. Valti. Ei kun rukka vittu, mikä tää? Ei me ollaan menty ohi, mä tiedän kyllä sen. Me ollaan jo Koiton puolella tässä matkassa. Joo, ei tällä mikään läpi oo. Mutta ei tällä kyllä mikään kylmäkään silleen. Niin. Mä saan katsoa ite blokattua takille. Noniin. Ei Virune, me enää lähtee kaasuttaa. Mitä vittu? Ollaanko me oikeassa paikassa? Eiku, tämähän on Mäkisalo, eikö? Tuo on Vuorisalo tuolla. Joo. Tuo on punaisen mäkin, mä muistan kun ajettiin eilen tästä ohi. Tuolla on tommonen vitu. Sitten kun päästään läpi, niin ollaan hyvissä. Kunhan ei vaan bensa loppu.